Mutta koska tää nyt... Mä eilen jo sanoin, että mä en ole lopettamassa, että nyt ei kato kenenkään sille olla. Viimeinen sitä vielä. Mä kesällä teen vielä pari keikkaa, nähdään sitten. Mutta koska tää on viimeinen klubikeikka hetkeen, niin mä haluan kutsua meidän siis paitamyyjät tänne mun kanssa. Tuli varmaan merchandise. Mikä se olisi? Saanko mäkin tuossa pikkarit? Ei nää kyllä mahu mulle. Tää on hyvä. Musta tää näyttää hyvää tässä. Nyt on muuten tulossa muotiin. Ei housuja. Mut jos ei uskalla ihan lähteä, niin laittaa vaan housien päälle pikkarit. Kyllä se tää korsossa menee, tietsä. Siis Euroopan korsossa. No mitä sanotte nyt? Ootte mukana? Joo. Tulkaa tähän eteen, niin vedetään mamaan. Jengi auttaa teitä. Saa ottaa tän lapun pois, jos katsotaan ostamaan. Ei, kyllä lapun pitää vähän näkyä, kato. Ei ole raskin ostaa. Onhan kokeilee, siis palauttaa, kun on käynyt bileissä. Perus. Just näin. Ja vielä Milla yrittää piiloutua. He kieltää myös meidän mukana aina. Meillä on ihan kauheat osa ihmisiä. No niin, mennä se mamma nyt, että päästä joraan. Liikkuun taukakoon.
niin aina.